Tällä kaudella hän ajaa suosittua Saksan vakioautojen mestaruussarjaa. Urheiluruutu kävi Hockenheimissa tutustumassa sarjaan. Saksan sarjan seuraava osakilpailu ajetaan täällä perinteikkäällä Hockenheimin radalla. Suomalaisia autourheilun ystäviä kiinnostaa tietysti Keken menestys, mutta myös täällä Saksassa innostusta riittää. Kutakin sarjan 12 osakilpailusta nimittäin seuraa paikan päällä keskimäärin lähes 70 000 katsojaa. Suorat TV-lähetykset keräävät lisäksi miljoonayleisön, joten nykyisellään sarja houkuttelee mukaan Saksan suurimmat autonvalmistajat. Toisinaan tapahtuma muistuttaakin enemmän liikkuvaa autonäyttelyä kuin urheilutapahtumaa. Vetovoimaa sarjalla kuitenkin riittää. Formula 1-kokemusta kuskeista omaavat Keken ohella muun muassa Jacques Lafitte ja Jyrki Järvilehdon viime kauden tallitoveri Emmanuel Pirro. Vakioautosarja on taistelua kuskia vastaan. Pidätkö tällaisesta ajosta? Se on oikeastaan se parasta täällä, joskin tietysti se on samalla myöskin erittäin kovaa, koska täällä on aika vaikea saada kunnianhimoa tyydytettyä. Sinulla on takana pitkä ja tietysti myös menestyksekäs ura. Mikä vielä houkutteli mukaan tänne Saksan sarjaan? Mukava tapa viettää viikonloput, harrastukseen ei mitään vikaa ja sitä saa vielä hyvän korvauksen. Ja nyt on kuitenkin kysymys kansallista sarjasta, jonka julkisuusarvo Saksan rajojen ulkopuolella on satunnainen, sanotaanko niin. TTM:llä on mahdollisuus kehittyä, esimerkiksi Hockenheim on taas loppuun myyty viimeistä istuinpaikkaa myöten ja se tietysti jo omalta osaltaan luo olosuhteita, jossa on kiva urheilua harrastaa. How do you feel having Keke as your teammate? Fantastic, because he has a big name, he's a very sympathetic man. I can learn a lot and he's, well, it's fantastic for me as unknown Ellen Lord to drive together with such a popular man. Päivän ensimmäisessä lähdössä tänään Keke ajoi kolmanneksi. Voittoon nousi erinomaisella ajolla hänen tallitoverinsa 27-vuotias naiskuljettaja Ellen Lord. Toisessa osakisassa Keke otti tapansa mukaan hyvän startin, mutta ahnehti ja ajautui ensimmäisessä kaarteessa ulos radalta joutuen keskeyttämään.